No niin, oikein hyvää iltaa. Joo, tossa kaverin kanssa ei tänään, ei kun eile, otettiin vähän olutta. Ja tän verran meillä meni tätäkin lahjoitusjuomaa, tän verran jäi jäljelle sitä ja tollaista. Ja munia syötiin pirusti ja pelailtiin eilen tätä ja tässä pelailtiin hetki sitten kans tätä ja tollasta ja ulkona ei ole nyt vielä käyty, kun mentiin 4 nukkuun ja herättiin 10 jälkeen ja ruvettiin sitten 12 jälkeen pelaileen. Ja pelailtiin, nyt lopetettiin pelaaminen 12 jälkeen, alettiin pelaa ja nyt lopetettiin pelaaminen, kello on yli 4, niin nyt lopetettiin justiin toi Wolfensteinin pelaaminen. Vähän sitä jauhettiin tuossa eteenpäin ja illalla eilen katsottiin tää leffa, tää oli hyvä. Ihan näppärä elokuva. Kyllä mä 4/5 annan tälle elokuvalle. Tää oli ihan katsottava hyvä. Tollasta ja tässä vähän juotiin kaffetta. Kaffit otan pois päältä. Sitten me laitettiin vähän syötävää tässä. Ranskalaista ja lihapullia laitettiin safkaks tossa. Tossa hetki sitten syötiin tossa ja tämmöstä. Ei tässä kerinnyt nyt ulkoileen, kun kaverin kanssa pitkästä aikaa pelailtiin. Tossa ei olla pelailtu pitkään aikaan ja eikä ole nähty tossa vähän aikaan nytten, niin nyt oli hauska pelailla tossa. Torstaina pelailtiin ja nyt näin lauantaina sitten pelailtiin kunnolla tossa ja syötiin munia ja maisteltiin olutta ja otettiin vähän nakamoritsia, nakasottia tossa ja tällaiselle meni täällä sunnuntaipäivä sitten, että oli ihan kyllä komea ulkoiluilma, mutta ei tässä kerinnyt mitään ulkoileen, kun pelailtiin kaverin kanssa. Se justiin tosta lähtikin ihan muutama minuutti sitten. Ja ulkona on ollut varmaan hyvä ulkoiluilma kaikille ulkolaisille, ulkoiluihmisille hyvää ulkoiluilmaa kaikille. Ja meitsi ei nyt käynyt ulkona oikein, kun ei tossa viittinystä. Ei me nyt lähdetty kaverin kanssa viittitty lähteä, kun otettiin olutta ja nakajuomaa eilen, niin ei sitä viitti pienessä krapulassa liikuskella. Tämmöstä. Pitkästä aikaa oli hauskaa pelailla tossa. Ja ei tässä sen kummempaa. Kattellaan taas ja nähdään taas. Eli sen takia on ollut fanipuhelin äänettömällä, että kun se olisi soinut niin saatanasti, niin sen takia ei ole vastaantu puhelimeen sitten, että on saatu pelailla rauhassa tossa. Ja katsotaan, paljon täällä on puheluita tullut. 37 ja 10 tekstiviestiä. On se aika runsaasti puheluita tullut, mutta yksi on soittanut 3 kertaa, toinen numero on soittanut 3 kertaa, kolmas numero on soittanut 2 kertaa, ja sitten on yksi numero siellä kerran on soittanut ja tällaista. Joo, tästä se lähtee, vietää sunnuntai, menee ihan kohtalaisesti ja kello on sen verran, että ei tässä enää mitään ulkoileen lähdetä, vaikka siellä ulkona olisikin morsian ilma, että olisi ulko olisi kuin morsian, niin ei sitä enää näin myöhään enää lähdetä ulkoileen. Lähdetään sitä ulkoileen joku toinen kerta, että jos joku otti, että tulisi ulkoiluilmavideoita, niin niitä ei nyt tullut. Pahoittelen siitä, kun pelailtiin pitkästä aikaa. Oli kyllä niin hyvät pelit tossa, että ei voi muuta sanoa kuin 5/5 pelailuille tossa. Että on kyllä toi. Suosittelen kaikille pelien ystäville hankkimaan peli niin kuin kokoelmiin tän. Wolfenstein The New Order. Tämän kannattaa hankkia itselle. On loistava peli, on loistava. Räiskintää riittää, niin se kannattaa hankkia itselle. Ja niille, jotka ei pelaa, niin se on voi. Ne, jotka pelaa, niin se on 5/5. Näin. Iästä katsomatta. Ne, jotka pelailee iästä katsomatta, niin se on 5/5. Ne, jotka ei pelaa, niin se on voi. Tehkää te sitten, ulkoilkaa. Ne, jotka ei pelaile, niin ulkoilkaa te sitten. Ei mulla sen kummempaa. Meitä jatkaa tätä sunnuntaita ihan rauhallisen merkeissä ja huomenna meen 12 ja sitten on 2 vapaapäivää, niin sitten varmaan tiistaina ja keskiviikkona voisin ulkoilla sitten. Ja tommosta. Pidetään sitten, ainakin yritän saada keskiviikolla ja tiistaille ja keskiviikolle ulkoilupäivää, jos sitten sattuisi olemaan hyvä ilma, semmonen, että ei.
sataisi vettä, että saadaan otettua valokuvia ja tämmöstä. Mutta jos sataa vettä, niin sitten mennään sateessa pelkän GoPron kanssa sitten, kun siinä on suoja, että se voi sateessakin kuvata videoon, mutta ei saa valokuvia sitten sateessa. Ei tässä sen kummempaa. Tällään on mennyt tämä sunnuntai ja lauantai meni siinä kanssa, että ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä. Tähän, pitäkää lippu korkealla. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Tähän.